Lämpimästi tervetuloa kaikille tänne Väksyn kanavalle. Väkeä on paljon, taitaa olla ennätysmäärä. Määrä tuolla auto- ja peräkonttikirppispuolella. Ja taitaa meillä olla melkoinen määrä näitä kaarnalaivojakin tänään liikenteessä. Onnea kaikille matkaan. Oli sitten sarja mikä tahansa, oli nopeutta tai kauneutta, niin kaikille onnea matkaan. Ja sitten erityisen lämmin kiitos meidän Vanhan Väksyn kehittämisyhdistykselle, joka on tämän tapahtuman meille mahdollistanut täällä. Tämmöinen perinteinen hieno tapahtuma koko perheelle, kaikille. Kaikille löytyy täältä jotain. Ilman näitä aktiiveja, niin meillä ei olisi näitä tapahtumia. Ja lämmin kiitos järjestäjille. Ja tämä tapahtumahan on täällä meillä jo ollut 21 vuotta. Eli upea tapahtuma. Onnea matkaan kaikille ja kaikille muutenkin hyvää päivänjatkoa täällä kanavalla. Ja itse asiassa kisa alkaa nyt. Ja kauneuskilpailu, sitä voi äänestää parasta, jonka valitsee, niin kello 14 saa, olkaa aktiiviset. Ensimmäiset purret on nyt matkalla ja ei muuta kuin jännittämään omaa paattia. Virtaus on tällä hetkellä Väksyn joessa nyt jonkun verran heikkoa, joten veneet eivät tule hirveän kovaa vauhtia sieltä, mutta kyllä ne ennen pitkään sieltä tulevat, kun se virtaus on kuitenkin tänne suuntaan. Tämän asian isä tavallaan on Aulis Lehto, joka oli mielikuvitusrikas elämä, kun sai käsin tehdä. Sieltä tulee toinen. Oho, Valtteri Lehtinen on sitten, taitaa olla velipoika. Ja Väksyläinen poika hänkin tuli kakkoseksi. Kohta näemme sellaisen ohjelmanumeron, kun kunnanjohtaja menee uimaan. Auta vähän, Lika. Huomaa, että kaloja kiinnostaa kovasti myös tämä kilpailu. Siellä on pinnassa hyvin paljon. Tuolla pinnan alla on katsojia myöskin. Ja tuo Tuulen henkihän on hyvin tervetullut, jos se vähän lisää tuota virtaa. Veneitä. Siellä on vissiin ykköslähdön veneet joutunut merihätään. Kakkoslähdön ensimmäinen vene oli numero 36. Onnittelut semifinaalia kohti. Ja toiseksi. Ja ...39 on toinen ja 33 on kolmas. Ja ykkönen on Maria Vappula Lammilta, onneksi olkoon. Kohti semifinaalia. Ja sitten 33 numero tuli kolmantena. Ja Leo Nurmi Kivi. Ja
tuli kolmantena. Onnittelut. Inari Kalliorinne Tampereelta. Kyllä meillä on hyvä edustus täällä, kun on joka puolelta on osallistujia. Tämä ei ole tämmöinen ihan nurkkakuntainen tapahtuma, vaan erittäin, voiko sanoa, jos ei kansainvälinen, niin kansainvälinen. Ja sieltä tulee kaatunut pursi, mutta se ei yhtään haittaa, koska se tulee kaatuneenakin maaliin ihan mukavaa vauhtia. Oli numero tuo. Jalkoja ja myöskin juomassa vaikka kukkonen kahvia täällä on kaikki ravintolat auki. Lähellä on kukkonen ja sieltä haettavissa. Sikan apteekki, ranskalainen kyläkauppa, Lauran kauppa. Kakkonen on Aapo Haapanen Vääksystä, onnittelut. Ja kolmonen Emilia Kuivalainen Vantaalta. Onnittelut. Semifinaaliin lähtiöön. No niin, nyt on sitten lähtö 5 jo tulossa maaliin, siis 90-109 numeroilla, ja katsotaan, onko tässä ensimmäinen. Ja toisena 97, kerrotaan kohta nimet, kun saadaan ne, löydetään ne tuosta listoilta. Nyt on taas uusi kuukoslähtö. Lähtenyt. 110-129 numerot ovat nyt virrassa. Toivotaan onnea kilpailijoille. Kimpussa hirmuinen lauma kaloja, ne ovat saaneet evästä. Tähän aikaa kestää noin 10 minuuttia keskimäärin tuo tällä hetkellä tuo kilpailun aika. Syys on Vääksy, asiakkaan apteekki ja kauneuskilpailun edustajia. Käykää äänestämässä ja samalla ostamassa arpoja. Siellä on hyviä voittoja vielä. Suurin osa voitoista on jäljellä. Ja nyt tulee sitten ensimmäiset tämän lähdön.
Ja mä olen 7-1 tuli maaliin numero 130. Ja kolmantena 147. Ja tämä on Jenna Kyrön laiva ja hän on Lahdesta. Onnittelut tämän sarjan voittajille. Semifinaali. Tietää varmaan, että siinä pöydässä ei ole samanlaisia. Joo, ei täältä oikein osaa olla pois. Joka avuosta tänne tekee mieli tulla. Mä yritän tuota herra Alzheimeria pitää vähän loitolla näillä töillä. Joo. Tää aivoja töissä. Kyllä se Alzheimer pelkää tämmöstä. Joo, ilmeisesti. Ainakin aloillaan. Niin. Voi olla uuni. Se on vaimon kanssa väleissä, kun minä alan ihmisiin. Sinä muutettiin. Miten? Miksi te sanoit? Mikä sun mielestä näin? Armoilla, mutta Tuuliakin pitää oppia lukemaan. Täällä on Tuuli Vani, eli menee eka heitolla sisään, niin mulla on 13 minuuttia. Kaveri sai houkuteltua sinne golfiin. Joo. Normaali golfi. Joo. Oli verrattain lyhyt ratka. Joo. Siinä oli aina tarjolla. Hyvä, sulla onkin molemmat arvat. Sitten ja. Viimeisiä odotellessa tuossa niin voi valmistautua palkintojen jakoon, joka on tässä ihan vieressä. Ja kauneuskilpailujen voittaja lasten sarjassa on Otso Äyräs Helsingistä. Onnittelut. Ja nuorten Inka Kyrö. Ja aikuisten Raimo Mutanen. Ja nyt on ensimmäisenä kauneuskilpailujen palkintojen jako. Ja tietenkin lapsista aloitetaan. Tämä on lasten juhla. Ja Otso Äyräs. 34 ääntä. Hieno tulos. Ole hyvä. Onneksi olkoon. 43. Ja sitten nuorten parhaana Inka Kyrö. Tulette hakemaan palkintosi. Mahtava työ. Inka on saanut 61 ääntä. Noin, onneksi olkoon. Aivan mahtava tulos. Onnittelut. Väärällä suunnalla. Ja aikuisten sarjan voittaja on Raimo Mutanen ja 50 ääntä. Täältä saat vielä mitalin kaulaan. No niin.
Paljon onnea. Ja ihan hetken kuluttua. Hetken kuluttua sitten vielä nopeuskilpailuun. Ja sitten seuraa nopeuskilpailun palkintojen jako. Ja ensimmäisenä ja voittajana vuonna 2023 Suomen mestari on Elina Haarto-Lahti. Ei kun sinä olet Elina Haarto-Lahti. Meillä on tuolla ne innokkaimmat tekijät ja osallistujat, noin kaksi pientä poikaa, mutta äidin nimikin piti saada sinne paperiin, että saada noin osallistuja. Että kiitos heille. Eli ykköspalkinto. Ykköspalkinto. Onneksi olkoon. Onneksi olkoon ja runsaat aplodit. No niin. Pieniä ja pikkurissa. Ihana. No niin. Ihana. Onneksi ja olkoon. Tule. Kakkosena tuli maaliin Stella Rinteen. Laiva, onnea Stella. Hieno suoritus. Ja kolmantena Emma Vähäkallio. Ihanaa, kun nuoret voittaa. Tosi hieno asia. Kiitoksia kaikille osanottajille. Upea kisa ja paljon osanottajia. Sitten vielä sponsori lähdön voittaja saa kunniakirjan. Se on Anni Kuokkasen suunnittelema ja todella, todella hieno kunniakirja. Ja voittaja. Oliko se automaalaamo väripinta? Onneksi olkoon. Niin, jälleen kerran. Mä oon ollut kyllä ennenkin muistan, että tässä on, aika monen. Ja aplodeja. Onnea kovasti. Ja nyt vielä sitten onnetar jostain tempasemaan sieltä yhden. Onnettarina nyt arvotaan tää. Arvotaan 50 euron lahjakortti kanavan ruunuun. Sinä tulee. Ja Eemeli toimii onnettarina. Saana Kiviranta. Saana Kiviranta. Saana Kiviranta. 50 euron lahjakortti on sinun. Onnittelut. Kaikki voitte jättää kuvaan. Vielä on se tyttö, kello on se sininen laiva. Hei sinäkin, tule sieltä kuvaan, tule. Hienoa. Onko kaikki näkyvillä siinä? Hyvä. Vielä kerran tänne päin. Oikein iloisia ilmeitä. Aivan sankareita. Onnea. Kiitos. Kiitoksia. Ja vielä aplodit kaikille voittajille. Kaikille osallistuneille. Kiitokset. Ensi vuonna tavataan samoissa merkeissä. Misi Kiitoksia.